Tell me how to think. Lay me on your river bed tonight. They'll be chasing after us. I can't remember where you said it was. Pois paquessa. Heissan kaikki katsojat. Jos täällä on jotain uusia katsojia, mitä mä toivon, että täällä on, koska mä tein tämän videon vähän siinä mielessä, että mä saisin uusia katsojia, jonka myötä mä saisin lisää tilaajia, joten jos oot uusi katsoja, käy tilaamassa tätä kanavaa. Et kadu sitä, mä lupaan, tilaan nappi, kellomerkki, saat ilmoituksen. Teen videoita maanantaisin, torstaisin 6:00. Vlogeja, pääsette seuraamaan mun arkea, pääsette seuraa nimenomaan nuoren yrittäjän arkea. Joskus tehdään paljon töitä, joskus tehdään ihan jotain muuta kuin töitä, paljon autojuttuja. Kiitos. Tämän videon piti olla tavallinen vlogi. Te, ketkä ootte kattonut mun videoita, tiedätte, että mä oon satsannut tämän videon alkuun paljon enemmän kuin yleensä. Mä oon pistänyt paljon enemmän efforttia siihen ja se varmasti myös teille näkyy. Ja siitä mä sain ajatuksen, että mä haluan keskustella aiheesta, että mitä niin kuin YouTube tekee mulle, miten se vaikuttaa mun elämään, miten se vaikuttaa mun päätöksiin. Sitten mä katoin Dan Maysin eilisen YouTube-videon Logan Paulista, tai se oli tehnyt sen Logan Paulin kanssa, ja ne puhuu semmosista asioista, mihin mä pystyn samaistumaan tosi paljon. Pakko sanoa, että mä en oikeesti tiedä, mistä aloittaa, koska mulla on oikeesti tosi paljon mielen päällä. No jos aloitetaan nyt vaikka sillä, että miksi mä otin sen asian esille, että mä oon pistänyt enemmän efforttia tähän videoon. Kuten varmaan moni teistä tietää, niin mähän teen tätä työkseni. Mä pyöritän mediatoimistoa mun kahden hyvän ystävän kanssa. Ja siis mä osaan tän homman. Mä voisin tehdä jokaisesta videosta näin hyvän, näin laadukkaan. Mutta kun se ei ole se asia, minkä mä pidän tällä hetkellä tärkeämpänä. Hyvä video, hyvä kontentti, hyvän laatunen video, se ei tuo videolle näyttökertoja. Kuten minä ja kaikki muut somettajat, tubettajat, niin me tehdään tätä hommaa näyttökertojen vuoksi. Tekeekö se meistä pinnallisia, huomioon kipeitä? Ei mun mielestä, koska mä oon alusta lähtien pitänyt tätä YouTubea, tätä YouTube-kanavana, niin kuin bisneksenä. Mä oon miettinyt tätä kuin yritystä, mitä mä haluan saavuttaa tällä, miten mä pystyn sen saavuttaa ja miksi. Uusi päivä, mä en jaksanut kuvaa enempää eilen illalla, koska kello oli jotain 12:30 ja mä tulin vielä takaisin editoimaan ja kaikkea tämmöistä. Mutta nyt uusi päivä ja jatketaan tätä videota ja mä halusin tarkentaa vähän. Mä käytin ehkä väärää sanaa äsken, kun mä sanoin, että kaikki. Mä tiedän, että on harrastelijoita. Semmoisia, ketkä oikeasti tykkää tästä hommasta tosi paljon. Tää ehkä antaa niille mahdollisuuden mennä tekemään jotain asioita, mitä ne ei ehkä yleensä tekisi. Ja oikeasti pitää tästä. Siis mä rakastan tätä. Mä en halus tehdä mitään muuta kuin YouTube. Mutta nyt mä puhun meistä, ketkä oikeasti ottaa tämän asian ehkä vähän vakavemmin. Me ymmärretään niin kuin tämän koko homman hyödyn. Me tehdään tällä vähän rahaa. On se sitten 5 000 vuodessa, 10 000 vuodessa, 50 000 vuodessa. Niin me otetaan tää asia oikeesti vähän niinku työnä. Tai siis tämähän on työtä meille monelle. Niin mä puhun nyt meistä kaikista. Sitä mä voin taata, että kukaan meistä, ketkä ottaa tämän asian oikeesti vähän vakavemmin, tekee tätä työnä, tekee täällä vähän rahaa, niin kukaan meistä ei oikeesti pysty sanomaan, että jos meidän näyttökerrat tippuisi vaikka nyt esimerkiksi 7 000 alas 3 000 per video, että me oikeasti jatkettaisiin tätä hommaa, koska siis eihän siinä olisi mitään järkeä. Näiden videoiden tekeminen vie oikeasti tosi paljon aikaa ja sehän olisi niin typerää.
huomasin tosta videota editoidessa, että alkaa vaikuttaa vähän liian vakavalta tää mun touhu. Siis mähän oon kuvannut vlogia tässä samaan aikaan viikonlopun aikana, ja meillä oli siis tosi hauska padelturnaus eilen padelareenalla hyvällä porukalla, joten noin matskut, mitä äsken näitte, oli vähän siitä. Ja siis joo, pysykää positiivisena ja älkää ottakaa elämä liian vakavasti, koska sitä se ei todellakaan tarvi olla. Joskus, joo, mutta sillä yleisesti olkaa, pysykää rentona. Sitten kuulkaas, hyvät ihmiset, jos puhutaan tämän videon pointista. Mä haluan puhua siitä, että mä pidän itteeni tosi positiivisena ihmisenä. Mä koitan olla aina iloinen, positiivinen. Ja se ei ehkä aina välity mun videoitten pikakuvakkeissa eikä videoitten nimissä. Ja se on se asia, johon mä pistän eniten aikaa, kun mä mietin näitä videoita, koska ilman, että ne on tarpeeksi kiinnostavia, niin te ette paina näitä videoita auki. Ja kun mä sanon, että laadulla tai kontentilla tai sillä ei ole mitään merkitystä, niin sillä on erittäin suuri merkitys ja se on hyvin tärkeetä. Ja siksi mä kuvaan näitä videoita hyvällä kameralla, mikrofonilla. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, jos te ette ole painanut näitä videoita auki. Ja siitä me päästään sitten siihen, että miten negatiivisuus myy niin paljon paremmin kuin positiivisuus. Se sama kaava toistuu mediassa, uutisissa, iltapäivälehdissä. Jos te käytte trending pageillä täällä YouTubessa katsomassa, että mitä siellä on, niin vaikka videot olisi kuinka positiivisia tahansa, ja aihe on positiivinen, se on hauska, yleensä siinä on joku negatiivinen aspekti siinä tittelissä. Ja se on just sen takia, koska negatiivisuus oikeasti myy. Esimerkiksi PT Vatanen, kun Vatanen laittaa videon hajosko Lambo tai joudun myymään Lamborghini, niin heti mitä tulee mieleen on se, että rahat loppu, konkurssi, ei ole varaa enää ja sen takia joutu myymään sen. Mutta jos hän olisi kirjoittanut siihen titteliin tai pikakuvakkeeseen, että mikä se oikea syy oli, että hän haaveilee kalliimmasta autosta, hienommasta autosta, niin se ei vetoo ihmisiin samalla tavalla. Ja se tarkoittaa sitä, että hän ei saa näyttökertoja ja sitten se video oli vähän turha ja hän on tehnyt turhaa työtä. Sama mun video, kun mä puhun, mitä mä tienasin viime vuonna, mitä mulla on velkaa, niin sen videon nimi oli, että elänkö yli varojeni. Se olisi voinut olla joku positiivinen titteli, tienasin näin paljon rahaa, tienasin enemmän rahaa kuin viime vuonna ja tein näin vähän duuni, mutta se ei kiinnosta ihmisiä. Niin semmoista somettaminen, YouTubettaminen vaan on, sellaista vaan. Mä oon hyvin monesti tämän videon aikana sanonut, että mä oon pistänyt tosi paljon enemmän eforttia tälle videolle kuin yleensä. Mitä mä tarkoitan sillä on se, että kun mä kuvaan esimerkiksi mun vlogeja, niin mä en hirveästi tarvi niitä miettiä, koska mä otan kameran mukaan, mä kuvaan vähän mitä sattuu, ja sit editoidessa mä katson, että mitkä kohdat mä jätän mukaan, mitkä kohdat mä jätän pois, jotta me saadaan mahdollisimman viihdyttävä video. Mut sitten nyt kun kuvataan tämmösiä videoita, mun pitää tosi tarkasti miettiä, että istuks mä nyt tällä tuolilla ja selitän tän asian 1,5 minuuttia vai 2 minuuttia, ja mitä tapahtuu sen jälkeen, onks mä sitten ulkona vai onko salilla vai onko autossa, koska jos mä istuisin 10 minuuttia putkea tässä, mä voin taata, että hyvin monet teistä ei jaksais katsoa tätä videota loppuun, vaikka te ette ole edes miettinyt asiaa, koska se silleen se vaan menee. Ja sit silleen yleisesti, että miten paljon aikaa mä oikeasti pistän siihen, että mä analysoin nämä videot, mitkä on toiminut, minkä takia ne on toiminut, mitkä on flopannut, miksi te olette jaksanut katsoa tätä videota 70% läpi, miksi te jaksoitte katsoa ton videon vaan 40% läpi. Ja siihen löytyy joku syy, onko se sitten se, että mä oon istunut samalla paikalla liian pitkään tai puhunut liian monotoomisesti liian pitkään, vai näissä on tosi paljon analysoitavaa, mietittävää, jotta nämä videot oikeasti on hyviä, mielenkiintoisia, viihdyttäviä, että näitä jaksaa katsoa. Mulla oli paljon sanottavaa, mutta se on tälleen suomenruottalaisena hyvin vaikea saada asiat sanottua tosi järkevällä ja energisellä tavalla. Ja varsinkin kun mä oon ollut täällä toimistolla koko viikonlopun aikana nyt kuvaamassa ja editoimassa tätä videota yksin, niin jos mä pistäisin esimerkiksi 2 viikkoa aikaa tälle videolle, niin tästä tulisi huomattavasti parempia. Mä kertoisin huomattavasti enemmän asioita, mutta veikkaan, että tämä oli aika tarpeeksi. Veikkaan, että te ymmärsitte, mistä oli kyse. Ja joo, mä oon pistänyt tosi paljon eforttia tähän videoon. Jos arvostatte tätä, jos opitte jotain uutta, jos te tää herätti jotain erilaisia ajatuksia teidän päässä, niin jos sä haluut, jos sä viitsit, arvostaisit sitä kovasti, jos sä vähän jakaisit tätä videota vaikka Instassa tai vinkkaisit kavereille. Me varmaan nähdään sitten, tai ei me mitään varmaan, me nähdään torstaina 6:00, kun seuraava vlogi tulee ulos. Sen suhteen mä oon kuitenkin ajoissa, että mähän oon kuvannut myös sitä koko viikonlopun, se nyt vaan postponataan torstaille. Mä oon ollut
sanotaan näin, että mä oon ollut todella tehokas, mulla on helvetin hyvä meno, drive päällä, mä oon jostain syystä tosi motivoitunut. Ja mä sain just kutsun Bisonimafian elokuvan näytökseen, tämmöiseen kutsunäytökseen, kun ne on kuvannut nyt elokuvan, ja se on siisti juttu. Me mennään sinne Kallen kanssa keskiviikkona, Kalle on mun avekki, mut nyt pidemmittä puheitta päätetään tää video. Toivottavasti tykkäsit tästä, kiitos ja näkemiin.